Pitäisikö tulppa vituttaa? Tai ei tulppa, mutta tuu iä. No nyt se on etemmäks tuohon toiselle puolelle, ei vituta niin paljon. Touchy. Mä pistän tuossa lannat tehtyvähän. Mitähän tässä tapahtuu? No. Tätä petee kuolla nyt. No. En tiiä kuule vittu. Nuin se kuolee. Ei pysty mitään tekemään. Mitä teki? Hukku saatana tuo. Hukku. Hukku tuohon järven. Raptori purastaa perseeseen. En niin missä raptori oli kuollut tuohon vittu rantaan paska. Tässä on raptori tässä vittu alla. Joo. Kato, kun se kelluttaa tuo raptori, niin se ei saatana sitä etniä vittu vitullakaan, missä se on. Niin. Se kuoli sitten siihen. Se ei tarvinnut petellä paljon lennellä. Ei tarvi. Paskalisko olikin vittu. Mm. Liha oli lopussa, niin vittu. Se kuoli kuule siihen vittu. Semmosen vitun peteen saapi 10 minuuttia uudestaan, jos haluu. Moro. Tota, mitä Pertti teet huomioon? En tii. Lähettenkö heittää? Kai sä oppo kerkis. Monen aika. En tii, Mikko just kyseli. Aattelin. Mä voin kysyä sen. Lähetä sille, että ei ihan yöllä, että kerkii 8 kotiin. Mutta... Oo. Oh. Tai niinku kerkii illaks sitten pellaalle, mä en muuta paskoa tekemään. Mä soitan tulle Mikko. Se kyllä alkoi tuossa ihan vitun mainiosti. Hukutin lentoliskon tuohon meidän satana altaan se vittu äsken. Se ei mennyt kato kyytiin siihen ollenkaan, sille en pystynyt mitään tekemään. Se vaan se raptori puristi ja vittu nussi perseessä. Joo. Ja sä et sen se... raptorin tapettuisi. Sain. Sä kato, kun se... Jotenkin se hyppyttää siinä veessä, niin se jää sen sisään kiinni, niin se pukitti, niin minä en siihen pias. Lähetään lintu hakemaan, niin ei tarvi vittu kuolla raptorille vittu raaka. Kato, mä niin liian lähelle kato vettä, niin se heitti minut pihalle, ja se raptori oli siinä. Joo. Niin se vittu söi sitten saatana mulku. Joo. Eikä se olisi ollut putkipaska. Ei minun kunnista. Oli on siinä se viimeinen osa, oli se osuu kyllä vetteen, en tiedä. Miks se sinne? Pete olikin ihan paska ötökkä. Järkisinpähän käydä vähän aikaa lentelemässä. Se oli ihan mukava aika oli. Minä en kuule lentänyt sitäkään vähän. Nyt 200 HP:tä, niin sehän kuuluu saatana niin vittu pierrassu. Hänen puolta päivää. Taisiks 11 häntästä aikaa? Lähes. Juu. Käyty. Oh, alright. Onko Teuvolla? Käyvänköhän päivävalat, niin etsimässä tuossa vittua, kun on vitun kiinalaiset. Skorpionia rannasta ja tappaa samalla porukkaa. Ainakin skorpionilla on pihveä vittu, mutta näläkään kuule. Joo, minä laittan tuolle. Oli tuolla Teuvolla vähän pilaantunut. Silläkään ei muuta hirveesti ollu. Teuvolla pihviä. Ei yhtään mitään oo. Heti kun päivävalaakin, niin käy vaan tappamassa. Niin, mutta mä ei otin... Teuvolla on näläkää lähtenyt kun vittu ihan muutama pykälä. Niin.
täällä marjaa, mitä niitä teuvoja vittu. Onko tää veristämä yks kyrpä vai onko tää muuten vaan vittu sen näköön? Varmas sen näköön. Eikö sulla täyvät elämä? Oh. Suunnitelko sillä aikaa mihinkä tehdään uus vittu hauto? Ainakin 4x4 tää